Tampereelle. Mutta minä lähden Tampereelle. Mä yritän katsoa tätä kuvakulmaa, missä on hyvä. Niinku, mä olin vielä sillä tällä niinku, jotenkin hassusta, että niinku, mikä on hyvä kuvakulma. Kuvaamaan. Tultiin tänne Tampereelle pelimuseoon. Sitä ennen piti tulla syömään, koska on niin hyvä kova nälkä, niin tultiin tänne Lucky Heartsin buffettiin. On kuvaa ja maistaa. Nyt täällä sitten esissä se iskä kanssa tuota Lucky Fans Buffaa. No niin, sit tuo ei muuta kuin... Mikä? No niin, ei muuta kuin... Mikä maku? Tofu. Tofu sushi. Joo. Sitten haju. Haju. Ota nyt kunnolla se haju. Lämmin, vähän grillattu. Ei kun kunnolla, rääkyläinen. Kunnolla se haju. Tuossa on haju, sitten tässä on toinen haju elämys. Merellinen raikas. Ei kun kunnolla. Täältä okei, sitten kuvaaja maistaa tätä olutta. Haju. 4,5. Haju. 2. Tuo kunnolla se haju. Mikä oli mä tiiäks paras? Tää missä on tätä tahnaa päin. Joo. Oho. Onks tonnikala? On tonnikala. Painaks se niinku tonnin? Sitä on aikoinaan myyty tonnin niinku laarees, niin sen takia sitä aina sanottiin tonnikalaksi. Siis tonnin, niinku yhden tonnin kerran. Tää tieto on siis täyttä legendaa, mutta voit googlettaa. Niitä on tonni myyty. Niinku et siinä on sellaiset 1000 kiloa. Loppuu tuohon näköjään tuohon kahteen. Missä se on näistä? Niin. Sitten se Nintendo DSi, where is she? Tämä on kiinni kuvia. Stranger Things. Voiko tätä pelata Marioa? Voi. Mun on pakko vähän pelaa, kun mulla on toi peli. Mä oon niin innossa näistä peleistä. Mulla ei ole siis peliriippuvuutta tai mitään sellaista. Alkaa kuvitella niin. Mä pelaan tätä Marioa. Pelivideo pelimuseosta. Tässä on mun ohjaaja. Okay, game over. Start. Toi pitää hykää toi sieni. Ei pääse. Oi. Nyt mä pääsin ton tason läpi ja mä oon voittaja. Mä sanon sulle tänään kerran. Mä kaikki siellä mummolla jo upille tänne kylään. Ei kerto mitään. Tällä noin siinä valtakaudun lasuttiin, mutta en jo siinä hän tulee vaan unella puolella. No, se on historiaa se.
kyläkämppä on niinku meidän mummo ja ukin kännä. Annapa käsi nyt. Aikoinaan ollut. Älä nyt lähde nyt tänne vaarpeamaan yksin tuolla. Yksin tuolla. Minut tultiin hakemaan. Uun työnavuro muuttaa maailmalle. OMG. Ei jumma. Onks tää niinku legit? Mitäkään tässä pitää tehdä? Tää väistelyä. Mitä tää tekee? Maalle, niin joo. Muuttaa maalle. Mä ajattelin maailmalle. Mä oon oikeet leffoi. Pimpiri, pimpiri. No niin, pelirauha. Tiedätkö nimittäin mikä? Mitä? No. Ukki oli myös kova Uuno Turhapuro-fani. Et sinänsä makes sense, että tässä näin sen kämpän ulkopuolella on sitten tää peli. Tän mennessä pelimuseo on todella ollut positiivinen yllätys. On löytynyt vaikka minkälaista peliä ja katsottavaa. Kuten nyt tää Uuno Turhapuro tässä esimerkkinä. Ja sitten tää mummo ja ukin asunto toisena esimerkkinä. Se on uudet. Tää on legendaarinen puhelin. Ei, tää ei oo se. Nokia 3-5-10 taisi olla. Mulla oli eka puhelin tää. Ja mä oon saanut puhelimen 2003 vuonna. Se oli tollanen, mutta tuolla oranssilla reunuksilla. Muistatteko? Miksi ei tää ollut 350? Onko se sit tää 320? Onko se sit se? Ehkä nyt pitää mennä. Missä tää koron? Tiesitkö, että... PS, tää on puuta. Puuta. Hei hei. Tälle. Voi toi vauva. Voi, mikä tää on? Tuli just mieleen, että mä en taida olla siis nyt tällä hetkellä vegaani, koska mä oon epävegaanisessa näytössä. Tuolla tapahtuu kaikista kaunein tukkuva. Okei. Okay. Täällä luodaan nyt historiaa. Kesälomaa! Kukka-ovista kesälomareissu jatkuu. Onnibussil mökille. Nyt evästä.